39. Hermes peliitat Kokkolassa päättynyt pelittojen vierasjoukkueen voittoon. Otetaan ensin ne mietteet pelittojen päävalmentajalta Santeri Heiskaselta. Aika vauhdikas ja tapahtumarikas ottelu. Joo, se on semmoista, mitä meidän pelit toivon mukaan on joka kerta, kun me pelataan. Mitä sanoisit, miten tuohon lopputulokseen nyt sitten päädyttiin? Me tehtiin yksi maali enemmän. Eli tasainen ottelu ja tällä kertaa kiekkopomppi paremmin teille vai oliko se ihan tekemisen kautta? No kyllä mä haluaisin sanoa, että se oli ihan tekemisen kautta. Ja niin, vakaa uskokin on näin. Kiitoksia oikein paljon. Otetaan seuraavaksi kotijoukkue Kokkolan Hermeksen Antti Karhula. Tosiaan siinä kaveri sanoi vieressä, että yhden maalin tekivät enemmän ja peli oli erittäin vauhdikas ja varsinkin mielestäni yleisöystävällinen. Mites, laita sinäkin nyt nippuun tämä ottelu. Niin, kyllä kaveri oli semmoinen rohkea ja raikas ja uskalsi pelata ja ei pelännyt virheitä ja sitten taas tuntui vähän silleen, että me ei oltu niinkään rohkeita, että en mä tiedä, semmoista vähän varovaista tussuttelua toi tuntuu nyt toi peli olevan, että pelätään virheitä ja tuntuu, että on vähän niinku koko ajan toinen jalka silleen vähän jarrulla, että ei niinku oikein uskallata heittäytyä vaan tuolle pelille, että se on tietenkin vähän paskamainen tilanne ja sitä kautta se peli on vähän hidasta, että semmoisia hetkiä tuossa pelissä oli niinku ihan okotakin, että aika paljon siinä varmaan, varsinkin eka erään kyllä saatiin niitä maalipaikkaa ja se ammuttiin aika paljon lokoa, että mutta ehkä se siinäkin heijastuu sitten toi varovaisuus jotenkin. En tiedä. Oikein porukka sen voitti. Energinen oli. Kiitoksia Antti Karhula. Onko medialla kysymyksiä? Sitä, että mitä sen tapahtui teille 30 minuuttia, niin peli aika hyvin hanskassa kuitenkin. Siinä sun mahdollista tappaa. Niin, sen kun tietäis mitä siinä aina sitä tapahtuu, mutta en siis edelleen vetoan tuohon vähän uskallukseen, että pitäisi uskaltaa pelata sitä peliä. Vähän se on tuommoista tökkimistä nyt toi tekeminen, että vähän hitaasti reagoidaan ja katsotaan, mitä keksitään. Miten teidän ylivoima oli aika vaatimaton? Mistä se johtuu? Niin, olisiko se vähän se sama, että ei uskalleta, eikä uskalleta hakea ratkaisuja, niin kuin toi lopun veskari vekeekin, niin ei tule laukasta. Hierataan niin kauan, että se hierataan sitten alueelta ulos, niin. Kyllähän se vähän niin kuin kuvasti tuota meidän tekemistä, ikävä kyllä. Teillä oli kakkoskenttä selvästi paras, mutta ei saanut tuki muilta kentiltä. Mistä se kiinnostaa sitten? Niin, sullahan on paljon kysymyksiä. Varmaan ihan hyviäkin kysymyksiä. Nyt on vähän päätyhjä, ei välttämättä aina vastausta. Mutta joo, toi Virtaset oli kyllä ihan hyvä ja nehän ne vissiin kaikki tekikin. Ja kyllä toi Kaarella ja noinkin oli suht energisiä, mutta en mä tiedä semmoinen. Vähän semmoinen jatkumo tuosta pelistä nyt puuttuu, vähän se tökkii, en tiedä. Aletaan miettiä enemmän myöhemmin, että mistä. Kiitoksia oikein paljon valmentajat. Toivotan Santeri Heiskaselle hyvää kotimatkaa Heinolaan. Kiitoksia. Ja kiitoksia UPI, tsemppiä keskiviikon otteluun samoin kuin myös pelitoille. Kiitoksia. Kiitoksia. Moi.